En ikävä kyllä voi ottaa enempää. Ajat ovat huonot. Haluatko kahvia? Mielelläni. Ajattelin vaihtaa alaa. Etkö haluaisi ostaa varastoani? Saisit puoleen hintaan 3000 paitaa. Ei käy. Itsekin lopetan jouluna ja muutan Mexico Cityin. Siellä juon sakea ja tanssin hula-hulaa. Kaipaan vähän säpinää kaiken tämän rauhan ja hiljaisuuden jälkeen. Mille alalle ajattelit siirtyä? Olen aina pitänyt ravintoloista, siis teoreettisesti. Se onkin kannattava ala. Ihmiset juovat, jos menee huonosti. Ja sitten vasta juovatkin, jos menee hyvin.